Rage Newsistä huolestuttavaa iltaa. Tässä näemme hautausmaan. Saamiemme tietojen mukaan olemme kuulleet, että siellä on Suomen viimeinen velho juuri tekemässä taikojaan. Menin näin katsomaan. Olemme saaneet nyt tänne silminnäkijän paikalle, joka saattaisi tietää, missä tämä velho on. Hautausurakoitsija Raimo Kettunen. Oletteko nähneet velhoa? Joo. Missä tämä velho on? No joo, tuolla se heiluu, joo. No niinpä heiluukin. Miksi se on täällä? No joo, en mä oikein tiedä. Se vaan sattui tulemaan juuri teidän tänne hautausurakoitsin paikalle. Onko näin? Joo. Ja teillä ei ole minkäänlaista tekemistä tämän kanssa, eihän olekaan. Joo, ei. No sitten on varmaan turha tuhlata tämmöiseen aikaan ja mennään haastattelemaan itse velhoa. Olemme nyt saapuneet vaarallisen lähelle tätä velhoa ja nyt käymme kysymässä mitä, miksi ja missä ja miten. Hyvää päivää! Milläs asialla te täällä liikutte? Velho kertoi juuri, että hän on täällä herättämässä epäkuolleita henkiin. Miksi te teette tämmöistä? Aivan ymmärrän. Suomen valtio ei ole antanut tarpeeksi veropalautuksia hänelle, joten hän on hyvin närkästynyt tästä asiasta ja herättää epäkuolleet henkiin, jotta hän saisi palautettua niitä rahoja. Mistä te oikein tulette? Aivan. Hän tulee Pohjois-Suomesta pimeästä kolosta. Ja vielä viimeinen kysymys. Kuka on teidän lempi salkkariaamo? Aivan. Seppo, ihan selkeästi Seppo. No niin, jäämme nyt hiukan tänne sivulle katsomaan, että mitä tässä nyt vielä tapahtuu. Olemme odottaneet tässä nyt 3 tuntia ja velhokin alkaa jo pikkuhiljaa hermostua. Näyttää siltä, että hänen loitsunsa alkaa olemaan valmis tämän 3 viikon odotuksen jälkeen. Nyt alkaa tapahtua jotain. Epäkuolleet nousevat. Jes. Pakka käy haastattelussa. No niin. Tässä näemme tyypilliset epäkuolleet. Ne ovat verenhimoisia ja yrittävät syödä aivojani. Kuten huomaamme, he linkkuvat perässäni, heilutellen käsiään ja yrittävät syödä minua. Pakko käydä haastattelemassa niitä. Miltä nyt tuntuu? Olet... Minun mikrofoni! Takaisin studioon!